Annabel kokosi junan siilivaunuista. Hienoa! Sillä välin kun Annabel leikkii, valmistan hänelle lounaan. Nami, nami, tuleepa herkullista puuroa. Mennään syömään. Tutti pois. Ja puetaan ruokalappu. Maista miten herkullista puuroa. Eikö tee mieli? Maista edes yksi lusikallinen. Annabel ei halua syödä, mutta minä tiedän mikä neuvoksi. Minulla on kiinnostava lelu. Katso Annabel, tämä on hauva. Hauva syö luuta. Ja Annabel, syö puuroa. Tämä on pupu. Mitä pupu syö? Porkkanaa. Ja Annabel syö puuroa. Tämä on apina. Apina rakastaa banaaneja. Ja Annabel rakastaa puuroa. Kana tykkää syödä maissin siemeniä. Ja Annabel tykkää syödä puuroa. Tämä on kisu. Kisu syö kalaa. Ja Annabel syö puuroa. Kuka syö juustoa? Etsitään yhdessä. Hiirulainen. Ja Annabel syö puuroa. Orava pitää tammen terhoista.
Ja Ampiainen tykkää siitepölystä. Ja Annabel söi puuron loppuun. Hienoa! Piditkö tästä lelusta? Moikka! Annabel heräsi! Nouse istumaan! Minä käynnistän keinusi! Keinu, keinu! Niin minä valmistan lounaan! Tarvitsen suurta kattilaa! Valmistan puuron. Hedelmäpallojen kera. Tämä on minun suurin kauhani. Laitan lisää hedelmiä. Tarvitsen syvän lautasen ja lusikan. Annabel, mennään lounaalle. Katso, miten herkullisen puuron minä sinulle keitin. Hedelmillä. Maistetaan.
Mitä pidät? Nyt saat kokeilla ihan itse. Ota lusikka. Sillä välin kun Annabelle syö itsekseen, minä valmistan maitosekoitteen pullossa. Tarkistetaan. Ei ole kuumaa. Hienoa. Juo se. Seuraavaksi mennään leikkimään! Ai aloita pikkukarhua! Niin minä siivoan pöydän ja pesen tiskit.